Ehkä tuli plus 2 täällä taas ja nyt ensimmäinen unboxausvideoni. Älkää välittäkö äänen laadusta, koska olen ollut vähän kipeä ja syysloma on nyt. Eli on paljon aikaa ja näytän nyt sen paketin, minkä sain vähän aika sitten. Tällainen iso juttu. Ja tää pitäisi saada avattua. Toinen on tommonen tuoli. Tosiaan saksia käytetään heti. Vedetään tosta. Noin. Sitten vaan tästä aletaan veteleen tulleen. Ja noin. Tänään mä kokoonkin tän itse. Ja sanokaa, kommentoikaa jos haluatte lisää unboxausvideoita. Pienistä isoista tavaroista. Otetaan tuosta. Noin. Tuosta heti. Tänne tuolta. Okei, toi feilasi tämä kohta. Jaha. Paukkatyyneen. Jes. Niitä saa paukata lopussa aina. Sakset. Missä on ne mun tyhmät sakset? Noin. Ja tosta. Niin tosiaan sanokaa jos haluatte lisää unboxausvideoita, kun tulee jotain postissa tai ostaa, niin siitä tuleekaan. Jos kerkeen. Niin. Minecraftia ei ole tullut siksi, koska en ole saanut vieläkään Frapsia tulossa. Kyllä Fraps. Mutta ei ihan vielä, että mä ottakaa odottaa. Jee. Tää ei oo kyllä sinistä, mutta tää on vihreitä, vaikka tää kusee tää laatu vähän. Nyt mä otan tuonne pois, niin katkaisen siksi aikaa videon. Siihen asti moro. Niin täällä takaisin. Elikkä sain ton tossa ja ton tossa aukasen. Nyt mitenköhän nää sais tosta tolleen. Ja lähettäkää kommenteissa, jos ei siitä varmaan kukaan halua, kun mä kokoon tätä. Se on niin pitkä. Ulma on niin pitkä. Tuolla on kestää kyllä yhdellä kädellä sanominen. Niin. Noin. Tää on näkö jää se kohta, se on aina paukkutyynä. Nääkin mä otan, koska näitä mä en saa ikinä yhdellä kädellä, että tai no mä koitan. Joo, siihen asti taas moro, koska mä en saa näitä, että moro. Joo, keksinkin hyvän idean, jolla noita ei tarvitse rikkoa. Että jotka nyt kuvaamista vedon vaan tosta, ne lähteekin ihan sopivasti. Joo, älkää ihmetellä, kun se on vähän väsynyt. Ja silleen, koska tuli just äsken Helsingistä syyslomareissulta, että siinä tuli vähän osteltua kaikkea. Pistetään tohon, niin näette kun nää
ettei tarvitse koko ajan katkaista tätä videoa. Mikä tää on? En mä tiedä. Tää on varmaan tohon kuuluva. Näköjään kuuluu tohon. Oho, väärinpäin. Älkää valittako siitä. Tohon näköjään. Tähänkin mä tarvin 2 kättä. No. Tämmönen. Kivasti kasaantuu samalla. Ruuveja. Oho, taas pääsin päin. Älkää siitäkään. Älkää huomioida pieniä virheitä, mutta jos tulee iso virhe, sanokaa kommenteissa. Ja pahoittelen sitä, jos tulee paha virhe. Niin. Ohjeli tossa 1. Joo, tossa ne. Joo. Tässä on kivasti. Paha virhe. Tässä. Tämä on osoittama. Mun aloittama puoli, jota mä revin. Joo, muuten tilasin tän iskusta, että jos iskusta tai se oli Askosta. Asko.fit, joku semmonen, jos olette kiinnostunut tuolista, niin kysykää jotain lisää. Niin, että sait olla tältä kertaa moro. Mä alan nyt kasaileen tätä Minecraftia tulossa parin viikon päässä, sitten kun on peräksi. Ja Terraria taitaa loppua, jos ette pitänyt siitä, että se on moro.